jotenkin toi Lassi on tosi ihana, mutta mun käy vähän sääliksi, kun hänen selkeästi hänen intohimonsa on näiden videoiden lisäksi jalkapallo ja sen potkiminen. Kun hänellä ei ole siihen minkäännäköistä lahjaa eikä talenttia. Huomasitko, joku potkas mua äsken takapuoleen? Joo, mäkin yritin katsoa. Se taisi olla tuo kaveri tuolla. Joku se oli semmoinen 100-kiloinen joensuulaisen näköinen. Joo, no kun kaikkihan ne on vähän joensuulaisen näköisiä. Niin nyt käy. Joo. Otetaan semmonen, Juha, semmonen haaste, että niinku 5 haastetta aina. Ja se voi olla semmonen vähän niinku, että kuka saa lähemmäs esimerkiksi yläkulmaa. Niin se voisi olla ensimmäinen. Joo. Käy. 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 Siis kysyn kameramme, että käykö. No ei sulla ole vaihtoehtoja, koska lähdet sä kotiin tai jotain, jos ei käy. Ei kun siis, ei kun joo, kamera käy. Mennään, joo joo. Kamera käy ja sulle käy. Joo, ei kun ja ihmiset kattoo. No niin. Eli aloitetaan pakkohan ei oo kattoo. Oikeeseen yläkulmaan. Aika hyvä! Aika hyvä oli nyt. Luo vähän painetta. Joo. Maalihan me, Lassi, niin mielletään olevan nämä 3 tolppaa. 2 pystyjä, 1 sitten poikki tolppa. Siellä kato taustalla tuo, se on joo. Ollut ihan yläkulmassa. Joo, mä arvelin, että sä varmaan hämänyt, mutta nämä valkoiset tässä, niin ensi haasteeseen. Joo, 1-0. Joo. Hyvä. Tiedätkö, missä maassa on parhaat kosketukset? Tadžikistanissa. Mä lähden, Lassi, nyt kotiin. Älä lähde vielä. Sä oot mun kyydillä. Ai niin joo. Okei. Kenttämestari voi tällä veitsellä leikata nurmeen sitten. Onks täällä joku? Ota, se on mun. Kiitos. Joo, se oli aika syvällä. Joo. Mutta mitäs nyt? Se on niinku mun jutut. Yhtä syvällä. No me... Noni, niin, ylärimaa. Ylärimaa, no niin, nyt loppu pelleen. Mä latan sen. Mä latan ihan tästä vierestä. Kato, tämmösen vauhan. Eiku, se oli ihan hyvä. Joo. Sulta ensin... Mä tykkään... Ottaa vähän kontaktia. Mä tykkään puhua pallolle. Joo. Kato, eihän se tiedä mihin se menee. Sun pitää sanoa sille. Ai niin. Ylärima. Ei siitä tarvi hirveän paljon sanoa, kun se on pallo. Se on kuitenkin tyhmä. Ja se menee sekaisin. Niin, ja sehän ei osaa vastata, mutta hän ymmärsi. Kyllä. Katsotaan. Kamera, olkaa hyvä. Se on aika hyvä. Vitsi, kun mä en älynyt. Saanko mä laadita nyt tätä sun palloa? Saa. Vai vedäänkö mä tällä suomalaisella veikkausliigapallolla? Siis tälleen, tästä. Roskikseen. Roskikseen. Kai sä ymmärrät, Lassi, että sä näytät aika tyhmältä. Sä puhut jalkapallolle. Hei. No ei, mä tiedän. Se voi toimia. Ehkä Joensuussa jalkapallo on ainoa. No ei. Roskis. Aika hyvä. Sinne meni toiselle puolelle. Mä en kato sulle tarvitse todistaa, kun mä en todistanut aikoinaan sulle. Oikeudessa Lassi todisti mua aikoinaan vastaan. Mut nyt oli kato pojat, niin mun piti näyttää. Miksi pitää lesoa? Mies sai pallon roskiksi. Otetaan uusi haaste. Tämä oli eka minkä, missä mä onnistun. Anna mulle tämä hetki. Hetki anna. Vain. Joo, kyllä se Juha. Mä oon kuullut, että se on roikkunut paljon muissakin, niin kyllä se ton homma osa. Ja sit mä laitan tää vielä sinne yläkulmaan tuosta. Kansainvälinen brazuka-pallo menee joka paikkaan, mutta sit suomalainen veikkausliigapallo, niin se on ollut lähelläkään kertaa. Sä laitoit yläkulmaan. Mä oon laittanut roskiksi ja mä asun pulloon. Eli 2-2. Miltä mun kasvot näyttää, kun mä en päässyt käymään peiliessä? On mulla sitä valkoista juttua täällä huulilla? Ei. Sitten tarkoitat varmaan hammastahnaa. Ei, kun sitä semmoista kuin on jano. Mut siis tilanne on... 2-2. Ja mitä vielä? Seuraava ratkaisee. Lassi, mä en ole vielä keksinyt sitä seuraavaa kisaa. Aha. Olisiko sulla ehdotuksia? Oh. No. Mitä jos ihan semmonen? Sä näet tuolla noin. Juokset sinne. Ei. Ei. Juokset noita rappusia vähän aikaa. Hei! Mä aha, tästä pamautetaan tuonne field goal. Field goal? Niin, olisiko miten kova? Niin sä meinaat tuohon, ei H-kirjaimeen, mutta tommoseen niin puolittaiseen H. Siihen väliin. Jos toi poikkipuu ois mun hartiat, niin osut naamaan. No niin, sit me vannan. Näin. Ui! Lähti kiertämään.
Pitäisikö meidän siirtyä pari jardia eteen? Sä on nyt, Juha, selkeästi käynyt semmonen lapsus niin sanotusta, että kun me ollaan täällä jenkkifuriskentällä, niin meidän pitää myös käyttäytyä potkuissa sen mukaisesti. Niin saanko mä näyttää sun? Eli se, me ollaan ihan väärä askelusohje. Se lähtee näin. No ihan quickstepin askeleen. Näin lähtee pallo ja se menee tosta välistä. Onko siellä valmista? No niin. Oliko kiva? Oli kiva. Oli kiva päästä pitkästä aikaa vähän futaamaan. Ja kiitos Lassi tästä mahdollisuudesta. Kun sulla on toi kamera, sulla on taito, sä oot komea. Kiitos samoin. Se olisi ollut hyvä, jos sä et olisi voinut nauraa.